Tervetuloa kaikki linjoille Helsingistä Rovaniemelle ja taitaa olla vähän pohjoisempaankin ilmoittautuneita ja yli 1600 eri alojen ammattilaista taitaa tällä hetkellä olla koolla tämän asian äärellä. Ennen kuin mennään tämän päivän varsinaiseen aiheeseen, jossa me pyritään tarjoamaan konkreettisia työkaluja niihin tilanteisiin, joissa huolta lapsesta on, niin mä ajattelin, että on ehkä syytä muutamalla sanalla käsitellä tätä tämänhetkistä tilannetta, koska tämä on monessa mielessä poikkeuksellinen ja kyllä valitettavasti heijastuu lasten ja perheiden tilanteeseen monella tavalla, ei pelkästään ehkä hyvillä tavoilla. Paljon on puhuttu siitä, mitä pandemia ja tämä poikkeustila perheille tulee merkitsemään. Paljon on puhuttu niistä potentiaalisista ja varmaan aika todennäköisistä hyvistäkin seurauksista, mitä esimerkiksi lisääntynyt perheenjäsenten kanssa vietetty aika ja sitä kautta tapahtuva niin kuin suhteiden tiivistyminen tuo mukanaan, mutta valitettavasti on aika selvää, että myös ikävämpiä lieveilmiöitä tästä tulee seuraamaan, jos mietitään spesifisti tätä lapseen kohdistuvaa väkivaltaa, joka meillä tänään on aiheena. Ihan lyhyesti lapseen kohdistuvasta väkivallasta ja siitä tilanteesta, joka meillä oli ennen tätä poikkeustilaa, ennen pandemiaa. Tai väkivallan ehkäisytyötä on tehty vuosikymmeniä ja voisi sanoa, että viimeisten 20-30 vuoden aikana on nähty varsin hyviä tuloksia monessakin mielessä. Jos me mietitään ilmoituskynnystä, niin ilmoitukset lapsiin kohdistuvasta väkivallasta on selkeästi ja tasaisesti lisääntynyt viime vuosina. Tuossa on graafi vasemmalla puolella väkivallaton lapsuus toimenpidesuunnitelmasta, jossa kuvataan lapsiin kohdistuvan lähisuhdeväkivallan poliisille tehtyjen ilmoitusmäärän kehitystä. Siitä tämän kasvavan trendin näkee hyvin. Ja tutkijat ovat varsin yksimielisiä siitä, että kyse tässä on siitä, että ilmoituskynnys on madaltunut, ei niinkään siitä, että väkivalta lapsia kohtaan olisi lisääntynyt. Ja jos mietitään esimerkiksi uhritutkimuksia, jotka antaa meille lisäinformaatiota tästä ilmiöstä, niin tiedetään, että useimmat väkivallan muodot on vuosikymmenten saatossa vähentynyt. Jos mietitään esimerkiksi vanhempien lapsinsa kohdistuvaa kuritusväkivaltaa ja monia muitakin väkivallan muotoja. Toki meille sitten viime vuosikymmenten aikana on tullut myös sellaisia väkivallan muotoja, joita me ei osattu kuvitellakaan silloin, kun me keski-ikäiset itse oltiin lapsia esimerkiksi nettiin liittyen. Mutta tavallaan tilannekuva sinänsä, jos me ajatellaan väkivallan vastaista työtä ja lapsiin kohdistuvaa väkivaltaa, niin on ihan hyvä. Totta kai työtä täytyy jatkaa, mutta kehityssuunnat on ollut positiivisia. Mutta sitten jos me mietitään sitä, että mitä tämä nykytilanne tarkoittaa, niin noin yleisesti ottaen voisi sanoa, että me tiedetään, että mitä vakaampi yhteiskunta meillä on, mitä vähemmän meillä on yhteiskunnallista eriarvoisuutta, mitä paremmin lapset ja perheet ja ihmiset ylipäätään voi, niin sen vähemmän meillä on lapseen kohdistuvaa väkivaltaa ja itse asiassa väkivaltaa yleisemminkin. Et me tiedetään, että yhteiskunnalliset kriisitilanteet tai ylipäätään niin kun eri lailla kaoottiset yhteiskunnalliset tilanteet, niin ne lisää väkivallan esiintyvyyttä ja myös kun puhutaan lapseen kohdistuvasta väkivallasta. Tämä tilanne, joka meillä nyt on käsillä, niin on sen verran poikkeuksellinen monessa mielessä, että mitä ihan suoraa vertailukohtaa ei historiasta löydy tai ei ainakaan sellaista, josta olisi jäänyt sellaista luotettavaa dataa ja dokumentaatiota. Mutta ehkä niin kuin lähimmäksi tätä tilannetta voisi tulla esimerkiksi vaikeat taloudelliset lamat, ja näitä on jonkun verran tutkittukin väkivaltailmiön tai väkivaltanäkökulmasta. Esimerkiksi lama 2007-2009, joka Suomessakin näkyy, mutta erityisesti USA:ssa, niin aika hyvien tutkimusasetelmien mukaan lisäsi lapseen kohdistuvaa väkivaltaa. Se lisäsi fyysistä ja psyykkistä aggressiota lapsia kohtaan, lasten pahoinpitelyyn viittaavia päävammoja ja aikuisten välistä väkivaltaa. Ja näin oli niin kuin perheissä tavallaan riippumatta siitä, että oliko esimerkiksi ne laman pahimmat vaikutukset kohdistunut just siihen perheeseen. Että tavallaan ajatellaan, että ihan siihen yhteiskunnan niin kuin ilmapiiriin liittyvät kysymykset sinänsä ilmeisesti voi myös niin kuin lisätä
lisätä väkivallan esiintyvyyttä. Eli ne on niinku hyvin monimutkaiset ne mekanismit, että miksi näin tapahtuu. Mutta toki varmaan ehkä se niinku selvin mekanismi on sitten se, että jos esimerkiksi perheessä on työttömyyttä tai paljon epävarmuutta siitä, että mitä tulee tapahtumaan taloudellisesti tai muuten, niin se vaikuttaa sitten monella tavalla. Esimerkiksi vanhempien välisiin suhteeseen, vanhempien käyttämiin kasvatuskäytäntöihin ja sitten tähän lapseen kohdistuvaan väkivaltaan. Ja nyt jos ajatellaan tätä nimenomaan tätä koronatilannetta tai tätä käsillä olevaa pandemiaa, niin aika varmaa on, että me voidaan sanoa, että tämä vaikuttaa useampiin väkivallan riskitekijöihin riskiä nostavasti ja vastaavasti ne suojaavat tekijät, joita me tiedetään, että perheet tarvitsee tai joita perheiden ja lasten ympärillä on, jotka väkivallan esiintyvyyttä vähentää, niin ne taas tässä pandemiatilanteessa on niin kuin vähemmän saatavilla. Vanhempien stressi, taloudelliset vaikeudet lienee varsin selvää, että näiden määrä on jo lisääntynyt ja tulee ehkä entisestään lisääntymään näiden taloudellisten seurauksien myötä. On viitteitä siitä, että päihteiden käyttö ja mielenterveysongelmat lisääntyy, me ei toki ei vielä varmasti sitä tiedetä. Lasten levottomuus, käytösongelmat, näiden lisääntyvyyttä tai lisääntymistä on raportoitu liittyneen ihan siihen, että lasten arki ja ne tutut rakenteet muuttuu ja sitten ehkä toisaalta joissain perheissä, joissa jo ongelmia on, niin sitten erilaisten ongelmien kärjistymiseen, jotka näkyy sitten myös lasten käyttäytymisessä. Sitten jos me mietitään suojaavia tekijöitä, me tiedetään, että sosiaalinen tuki, sosiaaliset tukiverkot on perheiden hyvinvoinnin kannalta keskeisiä ja tärkeitä, ja ne on väkivallalta suojaavia tekijöitä. Ja nythän monessa tilanteessa on niin, että perheen yhteydet esimerkiksi laajempaan sukuun, isovanhempiin, ehkä ystäviin, jopa niin kuin naapureihin on huomattavasti ohentunut tai aika pitkälti toimitaan etäyhteyksien parissa. Monille lapsille, etenkin niille, joilla on erityisen tuen tarvetta, niin koulu ja päiväkoti on aivan keskeisiä kehitystä tukevia areenoita. Ja nyt, niin kuin ollaan saatu lehdistä lukea, niin tätä tukea monelle ei ole ollut ainakaan siinä määrin saatavissa kuin aikaisemmin on ollut mahdollista. Ja sitten eri tavalla palveluiden toimintatavat on muuttuneet. On yritetty vastata tähän tilanteeseen, kehitetty etäpalveluita, mutta selvää varmasti on, että esimerkiksi vaikkapa perhekahvilatoiminta tai avoimet päiväkodit, niin kyllähän näissä toimintamuodoissa sitten tämä tilanne monella tavalla on hyvin, hyvin hankala. Eli jos vielä tiivistää, niin tässä tilanteessa meillä on läsnä epävarmuus tulevaisuudesta. Puhutaan kirjallisuudessa sellaisesta kuin anticipatory anxiety ja tämä ekonominen epävakaus, jotka on siis tekijöitä, jotka esimerkiksi just näiden taloudellisten kriisien ja lamojen yhteydessä on nostettu esiin sellaisena väkivaltaa potentiaalisesti lisäävinä tekijöinä. Ja sitten sen lisäksi meillä on nyt vielä tämä eristys. Eli tässä on tavallaan tämmöinen kolmen E:n suora, joka sitten vahva hypoteesi on, että näkyy niin, että väkivallan todennäköisyys lisääntyy samanaikaisesti, kun lapsilla on näitä kertomisen kanavia tästä tilanteesta vähemmän. Tässä täytyy muistaa, että tilanne on aika erilainen toki riippuen siitä, että minkä tyyppistä väkivaltaa me tarkastellaan. Se väkivalta, joka todennäköisesti tässä tilanteessa lisääntyy, on sitä, mikä tapahtuu kodeissa, mikä tapahtuu neljän seinän sisällä, vanhempien välinen väkivalta ja lapset, jotka sitä joutuu todistamaan, ja sitten vanhempien lapsiinsa kohdistuva väkivalta, joka on useimmin henkistä ja fyysistä luonteeltaan. Ja niin on sitten kansainvälisesti raportoitukin jo, että tämä tilanne on näkynyt tällaisissa erilaisissa matalan kynnyksen pääasiassa etäpalveluissa tällä hetkellä huomattavana palveluiden tarpeen lisääntymisenä, esimerkiksi erilaiset hotline-palvelut tai chattipalvelut tai muut. Ja sitten vastaavasti on raportoitu siitä, että ilmoitukset viranomaisille lapsiin kohdistuvasta väkivallasta on vähentyneet. Ja tämä on tietenkin yhtälö, joka aiheuttaa aika isoa huolta. Eli on viitteitä siitä, että palvelut, jotka on suunnattu väkivallan uhreille, on osin ruuhkautuneita, ainakin sellaiset palvelut, jotka on helppo saavuttaa, ja vastaavasti sitten taas viranomaisille näitä ilmoituksia tulee vähemmän.
Ja mä keräsin tähän nyt seuraavaksi kotimaasta joitakin tietoja. Nämä keskittyy nyt pääkaupunkiseudulle. Voi olla, että eri puolilla Suomea tilanne on vähän erilainen. En tiedä, voitte antaa tuossa tauolla. Meillä on kysely, voitte antaa omia mielipiteitänne ja kokemuksianne tästä tilanteesta, mutta jos ajatellaan nyt erityisesti pääkaupunkiseudun tilannetta ja lähdetään liikkeelle lastensuojelusta, millä tavalla tämä tilanne näkyy siellä. Tässä on esimerkkinä Helsinki ja olen poiminut tuohon lastensuojeluilmoitusten syyt ja siinä verrataan vuoden takaista tilannetta huhtikuun 21. viikkoa 2019 sitten tämän vuoden 2020 tilanteeseen ja siinä näkyy huomattava pudotus nimenomaan syyluokassa lapseen kohdistuva väkivalta. Eli suurin pudotus, jos katsotaan ilmoitusten syitä, niin näkyy nimenomaan tästä syystä tehdyissä ilmoituksissa. Ja ei niin kovin yllättävää, niin koulun ja päivähoidon tekemät ilmoitukset on se, missä tämä lasku erityisesti näkyy. Ja tässä oli huhtikuun 2 ensimmäistä viikkoa. No, tilanne elää ja muuttuu nopeasti. Huhtikuun 2 viimeistä viikkoa verrattuna edelliseen vuoteen, niin näyttää siltä, että ilmoitusmäärien lasku lapseen kohdistuvan väkivallan osalta on pysähtynyt. Sen sijaan, jos katsotaan vanhempien välistä väkivaltaa, vanhempien päihteiden käyttöä ja näistä syistä tehtyjä ilmoituksia, niin on nähtävissä selvää nousua. Eli näyttää siltä, että siellä kodeissa tapahtuu asioita, joissakin kodeissa, jotka on lapsen kasvun ja kehityksen kannalta haitallisia, siellä on ainakin vanhempien välistä väkivaltaa, todennäköistä on, että myös lapseen kohdistuvaa, mutta selkeästi se esille tulo tässä tilanteessa on ainakin joidenkin viikkojen osalta ollut huomattavasti vähäisempää kuin aiemmin. Sitten poliisin tilanne. Tässä on tehty vertailu niin, että katsotaan alkuvuoden tilannetta ja sitten maaliskuun puolivälin ja huhtikuun puolivälin tilannetta, siis samanmittaiset vertailujaksot. Espoosta raportoitiin seri- ja pahoinpitelyilmoitusten määrässä 50% pudotus ja Helsingistä aika samankaltainen pudotus, kun katsotaan läheisväkivaltaan liittyviä ilmoituksia. Ja sitten jos mietitään seksuaaliväkivaltaan liittyneitä ilmoituksia, niin ensimmäisellä ajanjaksolla niitä oli Helsingissä 8 ja toisella ajanjaksolla ei lainkaan. Eli jälleen kertoo siitä, että muutosta tässä tilanteessa on tapahtunut. Ja taas mikä on huolestuttavaa on se, että kotihälytystehtävät Helsingissä on toisaalta sitten taas tällä samassa vertailussa niin jossain määrin lisääntyneet. Sitten Ensi- ja Turvakotien liiton väkivaltatyön palvelut, miltä siellä näyttää. Jos katsotaan turvakotien asiakasmääriä, niin näyttäisi olevan asiakasmäärässä jossain määrin vähenemistä, mikä on ehkä tavallaan yllättävää, mutta toisaalta ehkä ei. Tähän voi olla monia syitä, miksi näin, mutta voi olla, että esimerkiksi ajatellaan, että poikkeusaikana niin ei turvakoteihinkaan ole syytä lähteä tai sitten yksinkertaisesti on vaikeampi lähteä sieltä kodista turvaan. Tähän on varmaan monia eri selityksiä. Mutta se, mikä on kiinnostavaa, on, että väkivaltatyön avopalveluissa asiakasmäärät on lisääntyneet ja lasten jopa 45% verrattuna samaan ajanjaksoon vuosi sitten. Kaikki nämä asiakkuudet ei liity tähän niin kuin korona-ajanjaksoon, että siellä on sellaisiakin, jotka on ollut jo pidempään käynnissä, mutta joka tapauksessa kertoo sinänsä hyvää viestiä siitä, että näitä väkivaltatyön palveluita käytetään ja niille todella on tarvetta tänäkin aikana. Ja hyvin vastaavasti, mitä kansainvälisesti on raportoitu, niin väkivaltatyön chatti Ensi- ja Turvakotien liiton niin on jo tällä ensimmäisellä vuosikolmanneksella ylittänyt sen asiakasmäärän tai tavoitettujen henkilöiden määrän, joka siellä viime vuonna oli koko vuoden aikana. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, verkossa tapahtuva seksuaaliväkivalta. Aika verkossa on lisääntynyt niin aikuisten kuin lasten osalta. Monelle teistäkin on varmaan tuttua, että nyt on paljon aikaa siellä surffailla ja toki näin myös lapsilla. Ja tämä sitten kyllä osaltaan lisää riskiä, joka liittyy verkossa tapahtuvaan seksuaaliväkivaltaan. Ja Suojellaan lapsia ry raportoi, että lasta kuvaavaa seksuaaliväkivaltaa tai lapsen kohdistuvaa seksuaaliväkivaltaa kuvaavaa materiaalia liikkuu ihan entiseen tapaan. Ja huolestuttavaa on se, että näyttää siltä, että jotkut näistä seksuaaliväkivallan tekijöistä käy omissa verkostoissaan keskusteluja siitä, millä tavalla tätä tilannetta voisi hyödyntää rikollisiin tarkoituksiin. Eli syytä muistaa myös
tämä. Ja tässä hankkeessa me on aika paljon puhuttu väkivaltarikosten ja oikeusprosessien tutkinnan kestosta. Meiltä ilmestyi tämmöinen päätöksenteon tueksi paperi tuossa maaliskuussa, ja ei ihan osattu arvata sitä, että millaisessa tilanteessa ollaan muutama viikkoa myöhemmin. Tämä tuo hyvin monella tavalla tämä tilanne myös tässä suhteessa haasteita. Tässä on esimerkki käräjäoikeuksista, koronan takia keskeytetyt rikosasiat. Toukokuun alussa niitä on 5 500, ja tuomioistuinvirasto on uutisoinut, että ruuhkan purkaminen tulee viemään aikaa ja vaatimaan merkittäviä lisäresursseja. Eli hyvin monella tavalla väkivaltaepäilyjen kohteena olevat lapset ja perheet ja väkivallan uhriksi joutuneet lapset ja nuoret tästä tilanteesta valitettavasti tulee todennäköisesti kärsimään. Mutta varmaankin niin, että liialliseen niin kuin synkkyyteen ei ole syytä, ja toki on niin, että me ei vielä ihan hirveästi tästä tilanteesta tiedetä. Nämä oli tällaisia nopeasti poimittuja lukuja. Tarvitaan tutkimustietoa, mitä ihan todellisuudessa on tapahtunut ja tulee tapahtumaan. Nythän näyttää siltä, että tämä tilanne valitettavasti tulee jatkumaan varsin pitkään jollain tavalla poikkeavana. Eli tarvitaan luotettavaa tietoa, ja voisi sanoa, että eri tutkimusinstituutiot, yliopistot, eri organisaatiot on kyllä ihailtavalla tavalla tähän niin kuin lähtenytkin jo. Lasten ja perheiden tilannetta kartoitetaan useamman eri tahon tutkimushankkeessa, ja hyvin niin kuin eri tavoilla pyritään selvittämään sitä, että millä tavalla positiivisesti ja negatiivisesti perheiden tilanteessa tämä poikkeustila näkyy. Ja ainakin osaan kyselyistä, joihin itse olen vastannut, niin kyllä siellä myös tätä väkivaltateemaa sivutaan. Palveluissa täytyy toki valmistautua siihen, että todennäköistä on, että ilmoitusten määrät tulee kasvamaan, kun lapset ja nuoret esimerkiksi palaa kouluun. Tuen tarvetta luultavasti tulee olemaan enemmän. Ja myös tähän työhön itse asiassa on jo monin paikoin aika varhaisessa vaiheessa tässä pandemian aikana niin lähdetty. On muutettu toimintatapoja, tehty isoja digiloikkauksia ja pyritty miettimään, että miten perheet tavoitetaan. Ja tietysti monialainen yhteistyö, jossa tänäänkin puhutaan, niin korostuu vielä entisestään. Se on aina tärkeää, mutta esimerkiksi nyt siinä tilanteessa, kun koulut ja päiväkodit aukeaa, niin vaikkapa opettajien ja oppilashuollon henkilökunnan ja lastensuojelun välinen yhteistyö on keskeistä. Ja ylipäätään mä ajattelen, että väkivallan ehkäisy ja väkivallan vastainen työ, niin ei se ainakaan vähemmän tärkeää tänä aikana ja tämän ajan jälkeen ole. Eli toivotaan, että huolimatta siitä taloudellisesta kurimuksesta, joka tästä nyt väistämättä seuraa, niin tähän työhön halutaan panostaa jatkossakin. Mutta mulle vilkutetaan, että aika on päättynyt, eli mä kutsun seuraavan puhujan sisään. Päästään päivän varsinaiseen aiheeseen, eli Saara Asmundela, ole hyvä.